Kyllä. No tässä oltiin sitten varmaan siellä kuitenkin tavallaan jossain aika korona-ajan alkuvaiheissa ja siinä aikaa kulu. Niin miten se tavallaan sun mielestä nyt jälkeenpäin katsottuna sitten jatkui se bisnes? Te muutitte suuntaa vahvasti ja se osin onnistukin ihan hyvin ja tuli asiakkaita ja näin poispäin. Niin missä kohtaa se sitten tavallaan rupesi myrsky käymään tai tökkiin? Itse asiassa alkoi tökkiä aika pahasti tuossa 2023 keväällä muistaakseni. Et siinä vaiheessa se nyt... Siinä on tällaisia maailmanpoliittisiakin syitä varmaan taustalla, mutta siis siihen aikaan niin oli just nimenomaan inflaatio ja vahva tämmöinen epäluottamus taloudessa kuluttajilla alkoi siinä vaiheessa niin näkyy kunnolla. Siis ei tietenkään pelkästään rekrytointialalla, vaan kaikkialla. Ja siinä vaiheessa niin rekrytoinnit alkoi vaan niin menee jäihin yrityksissä ja